Moro taas. Jatketaan tästä, mihin jäätiin viimeksi. Eli kun oltiin tuolla Niagaran putouksilla viettämässä lomaa, niin päätettiin nyt sitten saman tien, että kun siellä ollaan, niin käydään nyt jälleen kerran tuolla Yhdysvaltojen puolella. Eli mennään tästä sateenkaarisiltaa pitkin, kävellään sinne Jenkkien puolelle ja katsotaan, että mitä sieltä näkyisi. Tämä kaupunki itsessään, eli Niagara Falls, on saman niminen molemmin puolin rajaa, niin Kanadan kuin tuolla Yhdysvaltojen puolella. Täällä Kanadan puolella sillä on 80 000 ihmistä ja Yhdysvaltojen puolella 50 000 ihmistä, jotka asuu siellä. Ja sitten turistit päällä. Tämä ei ole suinkaan ainut silta, tämä sateenkaarisilta. Tämä Niagara-joki on 60 kilsaa pitkä, niin siihen mahtuu useampi. Niitä on muistaakseni 4 siltaa, mutta tämä on niistä se tunnetuin. Ja täällä niin kuin molemmin puolin rajaa, kun maasta poistuu, niin se on vaan sellainen pyöräportti, mistä sä meet. Ja se oli siinä sitten, takaisin ei pääse. Ja jos passi unohtui, niin voi olla kyllä tosi hankalaa sitten päästä minnekään. Jää siihen jumiin vähän niin kuin sillalle ilman passia. Ja passista puheen ollen, tämä oli nyt niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä pääsin kokeilemaan tätä mun Kanadan passia ja testaamaan, että miten helppoa sen kanssa on ylittää tämä Yhdysvaltojen raja, joka kuten tiedätte ei yleensä ole ihan kauhean mutkatonta. Sitä pyöräportista vielä sen verran, että kun Kanadan puolelta poistui, niin piti niin kuin $1 maksaa, että se portti pyörähtää, eli se on niin kuin henkilöltä maksaa. Yhdysvaltojen puolelle ei tarvinnut maksaa mitään. Ja nyt täytyy sanoa, että Kanadan passilla oli kyllä todella helppo mennä Yhdysvaltoihin, että ei se ottanut edes sormenjälkeä eikä tänne valokuvaakaan ottaa. Että pari kysymystä ja se oli siinä sitten. Ja tämä oli hassu, koska mun vaimolla ei ole niin kuin Kanadan kansalaisuutta, se ei ole sitä ottanut, niin se joutui sitten niin kuin aivan hirmuiseen prässiin. Piti olla estaa ja kaikennäköistä dokumenttia ja se niin kuin kyllä teki todella tiettäväksi sen, että ei ole niin kuin käytännössä tervetullut turisti Yhdysvaltoihin. Ne on kyllä siinä hirveän niin kuin mestareita. Mä en ymmärrä, miksi ne edes tekee sen. No mutta maahan päästiin kuitenkin. Meillä oli ajatuksena sitten mennä sieltä niin kuin bussilla siellä Yhdysvaltojen puolella vaan semmoiseen linnoitukseen, mutta kun sitä selviteltiin, niin kävi ilmi, että se oli aika pitkä se bussimatka niin kuin suuntaansa. Ja oli vähän semmoinen niin kuin huono epävakaa sää. Mä ajattelin, että ei siellä kyllä viitti istua siellä bussissa, että oli kuuma, kostea, ukonilmaa ja semmoista. Niin vähän muutettiin sitten suunnitelmaa ja ajateltiin, että kävellään vaan siinä ihan niin kuin lähettyvillä ja katsellaan, että millaista siellä kaupungin puolella on ja miltä ne niin kuin putoukset näyttää Yhdysvaltojen puolelta katsottuna. Mä luulen, että se oli ihan hyvä päätös, kun monesti niin kuin tämän Jenkkien puolella ainut jousitettu paikka bussissa on niin kuin kuskin penkki ja se on semmoisia niin kuin, vähän niin kuin jossain vanhassa hetekassa niitä jousia ja kaikki muut siellä sitten pomppii siellä jousittamattomalla kovalla bussin penkillä ja saa mustelmia. Viimeksi kun käytiin täällä Niagara Fallsin Yhdysvaltojen puolella, mentiin tuonne ostoskeskukseen ja ihan se parin kilsan matka siinä, niin kyllä oli niin mustelmilla selkeä, että huhuh. Muistan vaimolla varsinkin oli silloin reisi ihan mustana sen bussimatkan jälkeen ja se lähetti valokuvan äidille ja sitten mä en sitten oikein tiedä, se varmaan selitys siinä ei oikein mennyt anoppiin läpi kauhean hyvin, kun kuka sitä nyt uskoisi, että bussissa voi saada kokonaan musta reide. Että tuli vähän sellainen fiilis, että anoppi epäili, että meillä on riidelty tiskivuoroista. Joo, mutta kyllähän täällä Amerikan puolellakin katsottuna nämä niin kuin putoukset ja tämä Amerikan puolen putous oli kyllä varsin näyttävä, että kun läheltä pääsee katsomaan, niin näyttää aina todella mahtavalta. Tämähän on toki paljon pienempi kuin se Kanadan puolen, että tämä on niin kuin vain 320 metriä leveä, kun se Kanadan puolella oleva niin kuin putous on melkein 800 metriä leveä. Ja sitten taas vastaavasti tämä Yhdysvaltojen puolella oleva putous on vain maksimissaan 30 metriä korkea, kun taas Kanadan puolen siellä korkeammassa kohdassa se on melkein 60 metriä korkea. Tämän olisi niin kuin vielä nähnyt paremmin tuossa tuommoiselta ulokesillalta, mikä tuossa oli, mutta sinne oli aivan hirmoisen pitkä jono ja se vielä maksoikin aika paljon, niin ei sitten menty. Käytiin tosiaan sitten vaan siinä kahvilassa hakemassa vähän juottavaa ja semmoista. Mulla oli Yhdysvaltojen dollareita mukana niiltä ajoilta, kun siellä asuttiin. Mutta mä sitten maksoin kortilla ja itse asiassa kävi niin, että mä kävelin sieltä Kanadan puolelle taskussani enemmän Yhdysvaltojen dollareita kuin mitä sinne maahan tullessa. Eli mä siellä Kanadan portilla sitten joku jenkkituristi halusi päästä siitä portista läpi ja sillä oli vain Yhdysvaltojen dollaria. Jostain syystä portti ei toiminut sillä, niin se halusi vaihtaa sen Kanadan dollariin. Ja kuten tiedätte, vaihtokurssi on edullinen, joten mä sain yhden Kanadan dollarin hinnalla sitten yhden Yhdysvaltojen dollarin. Eli sen verran rikkaampana poistuin maasta.
Joo, mutta takaisin turvallisessa Kanadassa. Ja tämä Kanadan puolen niin kuin kaupunki, tämähän on tämmöinen ihan hirmuinen iso niin kuin huvipuisto. Täällä on ihan niin kuin oikeasti huvipuisto tässä Niagara Fallsin niin sanotusti keskustassa. Ja se huomaa kyllä muutenkin, nämä kadutkin on sen näköisiä, että niin kuin kävelisi jossakin Disneylandissa tyyliin. Mä laitan näistä vähän tarkempaa kuvaa itse asiassa seuraavalle videolle, koska tää on niin kuin ihan oma kokemuksensa sinänsä tämä huvipuisto tässä. Ja oli vähän parempi päivä, että nyt oli niin kuin nälkä ja sadetta oli tiedossa ja niin kuin mä sanoin, ukonilmaa ja mentiin enemmän sitten syömään tuohon Rainforest Cafeeseen. Ja tämähän on siis amerikkalainen ketju, että meillä oli alun perin tarkoitus, että oltaisiin käyty tässä vastaavassa paikassa tuolla Yhdysvaltojen puolella, mutta hyvä nyt sitten, että lähdettiin sieltä vähän huonoa säätä karkuun ja tultiin tälle puolelle, että eiköhän se ehkä samaa ole. Ja niin kuin mä sanoinkin jo edellisellä videolla vissiin, että vähän niin kuin ylihinnoiteltua kaikkia. Kyllä niin kuin ruokahan täällä oli tyyliin kyllä sikahintasta mikrossa lämmitettyä ruokaa. Tämä oli itse asiassa vähän ehkä keskimääräistä parempi paikka tämä Rainforest Cafe. Ja kun mä sanoin, että mikrossa lämmitettyä, niin tarkoitan siis ihan kirjaimellisesti, että se hyvä puoli on, että ruoka tulee tosi nopeasti pöytään tai sen saa tosi nopeasti mukaan, mutta hei, mikrossa tehtyä. Tämän paikan erikoisuus on se, että niin nämä lasten kuin aikuisten juomat, missä kupissa ne tuleekin, niin ne kupit saa mukaan. Totta kai niin kuin se maksaa ekstraa, mutta mäkin sieltä sitten otin niin kuin vähän kaljatuoppeja tuonne kaappiin. Toinen erikoisuus on se, että tämä Rainforest Cafe ihan kirjaimellisesti näyttää sademetsältä, että se koko sisustus se on ihan niin kuin olisit viidakossa. Ja siellä oli sitten ihan niitä eläimiäkin, oli puita, pensaita ja niin päin pois. Ja sitten osa näistä eläimistä liikkuu, osa niistä eläimistä ei liiku. Ja sitten aina tietyn aikavälein siellä tulee sitten semmoinen, että valot pimenee vielä entisestään ja sitten alkaa niin kuin välkkymään ja tulee ukonilma. Ja nyt kun mä mietin, niin itse asiassa aika samanlainen konsepti on ollut kyllä Suomessakin. Muistan varmaan jo 20 vuotta sitten ollut niin kuin Helsingissä semmoisessa ravintolassa, missä tulee aina vähän väliä ukonilma. Mä en nyt muista sen ravintolan nimeä. Ja luonnollisesti sisustus ei ollut tällainen niin kuin viidakko niin kuin tässä. Ja mutta kaikki ihan hyvä paikka. Ja tosiaan niin kuin ne stopet, mitä mä ostin, niin kaljastopet, ei tarvinnut niin kuin kantaa mitään semmoisia limaisia, likaisia kaljastopeja, vaan ne sai lähtiessä niin kuin sitten kuittia vastaan täysin uudet, puhtaat ja käyttämättömät laatikkoon pakatut stopet mukaan. Ja mutta päätetään tämä video nyt tähän näin ja tullaan taas takaisin näille putouksille seuraavassa videossa. Ja mä oon nyt tässä paljon muutakin taas kuvaillut ja varannut vähän matkoja täällä, että kaikkea hauskaa on tulossa tässä lähitulevaisuudessa. Moi moi, nähdään taas pian.